Kato. Kamusee. Morjesta. Tai, ja kiitoksia Kamusee, vai onko sä Samu V vai Kamusee vai mikä vittu sä on. Mutta ei mitään, siis upeeta meininkiä. Sä oot laittanut, kiitti kun sä oot laittanut tämän mun videon tänne YouTubeen. Tää on mahtavaa hommaa siis. Se on siis nättiä. Kauhean paska video tää siis loppujen lopuksi on, että tota, ei siinä nyt sillä lailla mitään, että paska video, mutta upea, vitun upea biisi. Jos et huomannut, niin mähän en oo edes itse tuossa videossa, mutta ei sillä kato niin, ei se on niin kato tarkkaa. Että tota, siinä on yksi muuten semmonen Jatu. Se on tuo Taimaassa, niin terveisiä Jatullekin muuten. Ja on mäkin Taimaassa ollut, mutta mä oon siis kuollut sieltä tsunamisilta. Täällä joku vittu kirjoitti. Mitä vittu. Mutta ei mitään, hei. Pidetään setit kunnossa ja mä vaan halusin tiiäksä, kiittää sua tässä näin. Ja pidetään homma kunnossa, kato, kun tota www.petrinygaard.com, niin sinne tulee kato uutta settiä ihan just. Eli 7. lokakuuta, keskiviikko, se on keskiviikko, joo. Niin, uusi biisi, uusi video. Biisin nimi on Sanon suoraan. Ei vittu. Ei vittu, odota sitä. Mutta pidetään homma puennona, kato.